No niin, oikein hyvää huomenta teille kaikille runsain mitoin. Täällä sitä vaan tiskaillaan astioita ja tuossa hetkessä vedettiin taas livenä, toi tunti melkein livenä vedettiin striimissä ja live striimiä tuli tuossa äsken jo. Täällä sitä vaan tiskaillaan niinku kahta kauheemmin nyt tätä tiskejä lekattiin tässä. Tällästä se menee, että siitä te näette sitten kuinka meikäläinen tiskailee. Tällaista vaan teille kaikille sitten tiskin ystäville ja kaikki ihmettelee, että miksi mä en hommaa tiskikonetta, että se olisi parempi, kun mä laittaisin vaan tiskikoneeseen nämä astiat ja itse menisin tietokoneelle tai lähtisin ulkoileen, niin tiskikone hoitaisi nämä astiat loppuun ja sitten kun tiskikone on taas valmis, niin sitten vaan hanat kiinni, tässä on hanat kiinni ja ei muuta kuin kuivaukseen ja se olisi nopea homma. Ei tarvitsisi hermoja menettää tähän tiskaamiseen. Kun käsin pyörittää näitä ja laittaa tiskivettä ja hinkkaan käsillä ja harjalla niin, että sorvet on ruvella, kun sä tiskaat ja hinkkaat näitä astioita. Ei tarvitse hermoja menettää tähän tiskaamiseen. Moni ei tähän suostu ja alennu. Moni ei osaa tiskata käsin. Moni tiskaa koneella. Moni käyttää konetta, kun siihen on mahdollisuus konetta käyttää, niin käytetään sitä konetta eikä osata tiskata käsin. Moni ei käsin tiskaa. Ei sitten millään käsin tiska. Moni on sitä mieltä, että käsin tiskaaminen on niin perseestä kuin olla ja osaa. Että siinä säästää aikaa ja hermoja siinä, kun ei tiskaa käsin astioita, vaan antaa koneen laulettaa niin paljon kuin koneessa on tuntia vielä jäljellä. Heti kun koneesta menee tunnit täyteen, niin ollaan niin hätää kärsimässä, että mitäs nyt tehdään, kun ei ole astianpesukonetta, millä voisi astioita tiskata, niin sitten ollaan hätää kärsimässä. Ja mitäs nyt tehdään? Mutta kun meikäläisellä ei tiskikonetta varmaan tule koskaan olemaan, että aina tässä vedetään käsin niin, että lähtee tiskit vaan käsin aina vaan. Meikäläisestä varmaan tulee olemaan tiskikone. En ole mikään tiskikone. En ole tiskikone, mutta silti meikäläinen tässä vaan tiskailee niin, että lähtee. Tässä sitä meikäläinen vaan painottaa menemään tiskiä niin, että lähtee. Oletko sinä tiskikone vai mikä sinä olet? Kumpi sinä olet? Tykkäätkö sinä tiskata vai menettääkö sinulla hermot saman tien, kun tiskiä vähän näkyy? Että nyt pitäisi tiskata, niin alkaa jo hermot paukkuu siihen malliin, että lähtee, että kun pitäisi tiskata, niin ei ole, et ole tiskikone. Mutta näin se vaan meikäläisellä nämä hommat täällä, kun menee eteenpäin. Eli että näin se vaan nyt menee, näin se vaan kyllä homma ludviintuu tässäkin tuikauksella vaan. Että vaan menee. Aha. Tääkin jäi vähän likaseksi tääkin. Ei pussautunut kunnolla tämäkään. Kahvikuppi. Fingerporin kahvikuppi ei tullut puhtaaksi niin hirveästi. Nyt se tuli vähän puhtaammaksi. Käytettiin sille vähän tiskiharjaa. Tiskiharjaa sillai vähän näin. Thank you.
niin se vaan meikäläiseltä sujuu tää homma. Homma luikauksella ja nyt on sitten hommat vedetty, tiskit on hoidettu, niin ei muuta kuin... No voi, palata, toi jäi paskaseksi. Lusikka ei tullut puhtaaksi, lusikka on ihan paskanen, ruokanen. Ei tullut lusikka puhtaaksi. Mä tiskailen täällä ja hoidan hommat himaan ja näin se menee. Ei muuta kuin oikein mukavaa sunnuntaita teille kaikille. Tiskailkaa niin, että lähtee. Älkää olko sen tiskikoneen orja. Tiskaa käsin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.